26. heinäkuuta. Mulla on noita punahattuja kivasti ja ne on perhoset, tykkää niistä erityisesti ja ajattelin, että näytän vähän niitä ja perhosia ja kerron vähän kokemuksia näistä punahatuista. Punahatut on nyt jonkun aikaa sitten aloittanut kukkia ja tulee kukkimaan koko elokuun oikeastaan. Nyt on tänä vuonna selvästi aikaisessa edelleenkin, että musta tämä näkymä, mitä täällä nyt on, niin yleensä selvästi elokuun puolella on vasta leimut kukassa ja tällainen, mutta tänä vuonna tämmöistä. Mutta nämä punahatut, niin nämä on amiraalien ja sitten noiden neitoperhosten ihan suosikkeja. Ja kyllä niin kuin kaikki muutkin perhoset tykkää niistä. Mutta ihan voi sanoa melkein, että mäkimeirammin lisäksi niin ihan paras perhoskasvi nyt tähän aikaan. Mullahan on tämä mitä mulla on, niin tää on tällaista tavallista punahattua, Echinacea purpurea, kaunopunahattu kai se oikeasti, mutta punahatuksi mä nyt oon sitä kyllä tottunut ihan kutsumaan. Punahattuja on nykyään kaikenlaisia, kaiken värisiä, tosi hienoja oransseja ja punaisia ja keltaisia ja sellaisia, mutta ne on risteymiä arempien punahattulajien kanssa. Ja ne ei ole, niistä sanotaan ylipäätänsäkin, että ne on lyhytikäisiä, mutta sitten täällä ainakin meidän maassa, niin ne ei pärjää. Nämähän on kotoisin tuolta Yhdysvalloista ja tosi laaja levinneisyys eri lajeilla. Mutta tämä Echinacea purpurea, niin tämä on ehkä sen levinneisyys ulottuu tuonne Kanadaan asti ja sillä lailla, että senkin takia se on sitten kestävämpää. Ja tällä ei ole paalujuurta, kaikilla muilla lajeilla on paalujuuria. Mä en tiedä, onko näillä hybrideillä sitten, mitkä on näitä eri värisiä, niin onko niillä sitten kanssa paalujuuri, että sekin tekisi sitten niistä vähän semmoisia herkempiä, mutta nämä on. Ja sitten nämä, mitä mulla on, niin nämä on vielä sitten tämmöisiä, mitä mä oon kasvattanut itse omien kasvien siemenistä, niin sitten mä jotenkin koen, tai kuvittelen ainakin, että siinäkin olisi sitä kestävyyttä tullut lisää tai sopeutuvuutta just ainakin näihin meidän maan olosuhteisiin. Mulla on ollut myöskin valkoista, Echinacea purpurea. Muutamankin kerran on kylvänyt sitä ja ne on säilynyt vuoden tai 2 ja sitten nekin on hävinneet. Että vaikka se on periaatteessa tätä samaa lajia, mutta ehkä se sitten on kuitenkin pikkusen semmoinen herkempi. Pitäisi olla hyvin läpäisevä maa, ei saa olla missään tapauksessa talvimärkyyttä. Ja täällä kun meillä on savimaa ja sitten tasasta, vaikka onkin kohopenkkiä, niin silti on liian tasasta. Että jos olisi rinne ja savimaa, niin silloin voisi ajatella, että pärjäisikin paremmin. Mutta näillä nyt mennään mitä on ja yritän kasvattaa sellaisia, mitkä viihtyy sitten täällä näin. Mulla on jopa on käynyt niin, että on pari kertaa on itekseen siementynyt ja tullut siementaimi. Eli tossa on tosta kasvista, niin sitten on tähän tullut siementaimi. Et se on tietysti kaikkein kivointa, mutta aika pitkälle nyt sitten sillä lailla, että kerään näiden siemenet. Näiden siemenethän kypsyy aika myöhään. Mun mielestä vasta joskus loka-marraskuussa. Ja jonain vuosina
Ne ei idä kunnolla. Mä oon ajatellut sitä, että onko nyt niin, että ei ole kasvukausi ihan riittänyt, että ne ei ole kypsynyt, koska kyllähän luulisi, että ainakin pölyttyisi. Ja musta niin kuin pikkulinnut, jotkut, ehkä punatulkut, viherpeipot, sellaiset syötän siemeniä talvella. Että senkin takia on ihan kiva jättää ne niin kuin sitten talven törröttäjiksi. Punahatut itää helposti, jos siemenet on tarpeeksi kypsiä. Mä yleensä kylvän huhtikuun alkupuolella ja pidän purkin tuossa kasvihuoneessa, missä on päivisin lämmintä. Öisin sitten voi olla viileämpää, mutta niin kun se ei periaatteessa tarvi itäkseen kylmäkäsittelyä, mutta toki sen voi kylvää kyllä niin kun syksylläkin ja se itää sitten keväällä. Ja itäminen kestää ehkä 3 viikkoa. Nämä on sitten nyt viime keväänä toukokuussa itäneitä taimia. Ja nämä yleensä kukkii toisena vuonna kylvöstä. Joskus voi mennä 3. vuoteen, vähän riippuu miten hyvin saa kasvamaan silloin ensimmäisenä vuonna. No se lensi pois. No keisariviitat on tosi nopeita. Ne ei jää ollenkaan sillä niin paljon oleskelemaan kuin neitoperhoset. Mulla nämä punahatut kasvaa ihan täällä mun normaalikukkapenkeissä. Aika savisessa maassa. Pikkusen on yrittänyt tietysti nostaa niitä koholle, mutta mä oon kyllä hirveän tyytyväinen, että ne kuitenkin on talvehtinut. Jos mä haluaisin kokea, jos mulla olisi sellainen maa, että olisi niin kuin varmasti läpäisevää hiekan sekasta ja mieluiten vähän rinnettäkin vielä tai jotain, niin kyllä mä haluaisin tietysti kokeilla niitä arempia hybridejä. Mutta no niissä on tietysti sekin, että jos kaikki ne ei ole edes välttämättä perhosille mieleen, koska jos niissä ei ole mettä tai siitepölyä. Että nämä on sillä lailla ihan hyviä, tämä peruslaji. Niitä arempia kanssa varmaan yrittäisin jollain lailla talvimärkyydeltä suojata, jos mulla sattuisi olemaan semmosia. Hienoa kesäpäivää. Kiitos katsomisesta ja moi.